Ai joo, että täällä pystyy. Täällä pystyy niin kuin nauhoittaa silloin, kun se on powerbankissa kiinni. En tiedä. Hirveitä ääniä sieltä ainakin. Hirveitä ääniä sieltä ainakin kuuluu. Siis pitäisi olla vielä tietysti joku meikkipeili. Et näkisi, että se varmasti rukoillaan, että se nauhoittaa. Toi sana rukoilukin. Sekin on vähän semmonen, että uskaltaako sitä edes käyttää. Se on muutenkin vähän niin väsynyt olla, että saatikka, että jaksaisi ääntään korottaa jonkun sanan korostamiseksi. Laitetaan toi tonne. Otetaan tuolta vähän herkkuja kuudiessa. Ja en tiedä miksi aloitin tämän video tekemisen tälleen rumasti. Mulla on vielä askareet kesken. Varmaan sen takia, kun asia sisältö jää niin laihaksi, että täytyy näillä askareilla paikkailla sitä. Askareet. Askareet on ihan jees. Joo, tää seuraava video tulee olemaan ihan hölynpölyä, mutta jos se yhtä ihmistä koskettaa, niin sit se ei enää hölynpölyä ollutkaan. Älä siirtele sitä tuolla naapuriterää. Okei, tuo on päivän menyy. Päivän menyhän on, ollaan varovaisia yhdessä. Meny on. Mä en tiedä mihin toi kuvaa, se selviää kohta. Siellä oli joku ihminen jättänyt kommentin, että hän ei tiedä, että miksi ihmeessä katselisi videoita, niin kun hänen oma kumppaninsa painiskelee kanssa asioiden kanssa ja siellä varmaan joutuukin sitten usein kuuntelemaan. Ja siis se ei ole mikään joutuminen. Mä en nyt käsittele tätä silleen, mutta totta kai meidän omatkin voimavarat siinä välillä meinaa kyykähtää, kun joutuu tai kun pitää jaksaa joskus kahden edestä, kun toisella on vaikeaa. Ja välillä mustakin tuntuu, että jos ihmiset eivät voi olla katsomatta minun videoita, niin sekin on hyvin harmillinen asiaintila, jos joutuu yhtä hullua katsomaan. Nyt oli rumasti sanottu. Katsokaas, kun me emme saisi antaa pimeyden levitä elämämme kaikille osa-alueille. Se on vähän niin kuin Mufasa sanoi Simballe leijonakuninkaassa, että
muista kuka olet. Ja tässä ei ole tarkoitus maalailla meistä mitään hyviä tyyppejä tai hyviä ihmisiä. Mutta eikö sekin kummallinen mies pyyhkii tuota näkee tai kahvitahroja? Ehkä näkymättömiäkin kahvitahroja kohta, kun on tullut niin mökkihäperäksi. Älä anna pimeyden levitä jokaiselle elämäsi osa-alueelle. Mä oon huomannut, että mä oon alkanut ylikirjoittamaan minun elämässäni asioita. Ja totta kai kannattaa nähdä asiat laajemmasta näkövinkkelistä, ettei suotta itseään ylentäisi. Mutta siinä vaiheessa, kun alkaa oikein rumasti vihaamaan itseään, että se myrkky rupeaa. Sittenkin on ihohuokosista valuu sisään semmoinen myrkky. Ja mä haluaisin sanoa, että me ollaan kaikki tehty voitavamme näiden olosuhteiden vallitessa. Ja se on niin julmaa vihata tätä mieltä ja kehoa, joka on ollut ystävä ja kannatellut läpi myrskyjen ja tyrskyjen. Ja sitten kuitenkin herätä painajaisiin ja sydämen tykytykseen ja nähdä, kuinka väsynyt oikeasti on. Ja joskus meillä ei ole vaihtoehtoa, meidän on vaan pakko jatkaa pakenemista. Joskus se on vaan niin kuin pakko jatkaa sitä pakenemista. Jopa niinkin vimmaisesti, että selkä antaa periksi, mieli antaa periksi. Ja sellaisessa väsyneessä tilassa, missä sinä olet ajanut itsesi tosi ahtaalle, ja tulee tilanne, jossa olisi aika kestää yhdessä tai ei näe jonkun ihmisen kanssa silmästä silmään, niin on hyvin vaikea olla antautumatta semmoisen kivuliaan hurrikaanin siiville, mikä sitten repii entistä enemmän ja näyttää sinut konfliktin siimeksessä epäedullisessa valossa. Ja se sitten taas johtaa siihen, että annat itsellesi luvan inhota itseäsi entistä enemmän. Ja näin se kehä sitten vaan syvenee, että ollaan jo väsyneitä ja asioita on vaikea selittää muille. Eli tulee semmoinen, että eihän tätä voi edes kertoa, kun tämä on niin. Mä käyn niin monella eri rintamalla tätä taistelua. Niin se voi olla ihminen, se voi olla huoli ihmisistä, maailman tilasta, oma väsyneisyys, jokin riippuvuus, mitä emme saa lakkaamaan omassa elämässämme. Kiva pyyhkiä tiskipöytää samalla kuin paasaa. Jokin riippuvuus, mitä emme saa loppumaan omassa elämässämme. Ja sit vaan sä oot semmonen ritari tai barones tai mikä tahansa ja sä huidot sitä miekkaa silleen jokaiselle puolelle. Kling, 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 kling. Ja sit sä et vaan pysty nukkumaan ja sä et pysty olemaan huolehtimatta ja sä et pysty olemaan suuttumatta. Niin annathan anteeksi myös itsellesi sen. Mä en ikinä moittisi sinua siitä, että sä oot joutunut käymään sotaa todella monella rintamalla.
mutta annettaisiin anteeksi se, miten mieli reagoi silloin, kun ollaan äärimmäisessä hädässä. Että ei jotenkin lisättäisi sitä siihen listalle, siihen itseinhon listalle. Tapahtuipa mitä hyvänsä, niin annathan anteeksi itselläsi. Se ei ole sama kuin, että ei ajattelisi, että on joskus kaltoin kohdellut ihmisiä. Se ei ole silleen, että pitäisi pestä kätensä kaikesta vastuusta, jos haluaa toimia jonkin moraalikoodiston sanelemana. Tai on käyttäytynyt väärin jotain ihmistä kohtaan, niin ei meidän ole tarkoituskaan pyyhkiä sitä vastuuta pois elämästämme, mutta tässä on selkä, niin mä en haluaisi, että kun mä oon nyt ruvennut viime aikoina ylikirjoittamaan tapahtumia, että ensin mä oon ajatellut, että okei, mä oon ollut jossain asiassa menetellyt oikein, ollut hyvä tai jotain, niin mä oon ruvennut punakynällä vetää yli mun pikkujuttuja, että mä oon vaikka pitänyt jostain huolta tai jotain. Ja se onkin kaikki ollut itsekeskeisyyttä ja jotain oman kilven kiillottamista tai jotain. Ja tuntuu hirveästi, että on ihmisellä on erityinen semmoinen inhottava valta. Jotenkin alkaa inhota itseään syvemmin ja syvemmin. Ja kai mä haluaisin vaan tulla tänään anelemaan, ettei niinku kadotettaisi itseämme sille pimeydelle. Mä en tiedä, onko se mahdollista. Sillä meidän kännykkäsovellus keskusteluryhmässäkin usein. Mä nostan hirveän dramaattisen äläkän, jos mulla on ollut huono päivä. Saatan tuntikausia pitää semmoista teatteria siellä. Ja jälleen kerran mä en sano tätä lisätäkseni itse inhoani, vaan nämä tämmöiset tunteenpurkaukset kertovat just siitä, kuinka alhaalla se jaksaminen on. Ja anteeksi saisi antaa. Onpa tuossa niin hieno Brunberg, että haluaisi melkein ottaa siitä kuvan my storyin. Mutta jos suljettaisiin pois kaikki. Se tostakin näy, kuvaako se. Jos suljettaisiin pois kaikki niin kuin yliluonnollinen paasaus ja itsensä jalustalle nostaminen ja semmoinen, että suojelee sisintään sillä teatterilla. Ja niin ehkä se on ainoa viesti, minkä mä haluaisin teille välittää, että jos kamppailette itse inhon tuntemuksien kanssa, niin sitä ei oikeastaan varmaan voi niin kuin sanoilla pysäyttää, koska mäkin yritän aina kertoa itselleni, että muista, mistä kaikesta olet selvinnyt. Ja ei nämä nyt reaktiot varmaan ihan tyhjästä tule. Ja silti aina. Aina se. Tai ehkä vähän. Ihan hiuskarvan verran mä oon pääsemässä pois sieltä itse vihasta sen väsymyksen kautta just vähän paradoksaalisesti se loppuun palamisen kokemus vie energiaa. Se loppuun palamisen kokemus vie voimavaroja itsensä vihaamiselta hiukan. Mutta aina lukee apu- ja seuralehdistä, kuinka ihmiset paloivat loppuun ja sitten heillä olikin yhtäkkiä voimaa nostaa itsensä etusijalle tai antaa
aikaa itselleen. Toipuminen kesti 6-12 kuukautta. Ja siinä ei kuitenkaan kerrota sitä, että miten sellainen ihminen, joka pakenee jatkuvasti tai käyttää kaikki voimavaransa siihen, että ei pysty pysähtymään, kun jotenkin menetyksen tai joku solmu pään sisällä. Mä en tiedä, mikä teillä se on, mutta mulla se on esimerkiksi, että en voi mitenkään lopettaa mun rutiineja, vaikka ne jäytää mun jaksamistani sisältäpäin. Niin sitä ei kerrota mun mielestä Apu ja Seura -lehtien sivuilla, että miten nämä ihmiset, jotka paloivat loppuun, niin pystyivät keskeyttämään sen. Syöksykierteen. Onko silloin mitään tehtävissä oikeastaan? Sen takia tämä ehkä ei ole kaikkia varten tämä video. Vaan sellaisia ihmisiä, jotka riuhtoo siinä mahdottomassa suossa, missä pitäisi samalla jaksaa ja samalla antaa itsensä toipua jaksamattomuudesta. Ja sitten vielä konfliktitilanteissa maalata itsensä mustaksi, kun jaksaminen on niin kortilla, että ei pysty päätymään enää diplomaattisiin ratkaisuihin. Ja näin itseinhon kehä syvenee. Niin säälin, ruma sana, hirveän ruma sana, älä ylennä itseäsi, Petri. Mutta harmillista, jos joku joutuu katsomaan näitä videoita. Koska sehän tarkoittaa, että tai osaammeko etäännyttää itsemme silleen riittävästi. Jos mä en osaa etäännyttää itseäni arkipuuhistani, mitkä ovat kuluttavia, niin voi niitä raukkoja, jotka joutuvat vielä oman väsyneen arkeensa lisäksi katsomaan näitä videoita. Sellainen satu jaksavaisille ja jaksamattomille. Mutta sitä haluaisin ehkä pyrkiä. Sitä ei voi ennaltaehkäistä. Mutta jotenkin se, sit kun se alkaa leviämään, se semmoinen teimmepä me mitä tahansa elämän polullamme, niin eiks voisi jotenkin antaa itselleen anteeksi. Mä tiedän, että ne päätökset ei aina ole ollut oikeita, optimaalisia, diplomaattisia, kaikkia tahoja huomioon ottavia päätöksiä. Mutta se myös, mitä mä tiedän, niin me voida tippua kokonaan sinne mustaan kuiluun ja jättää itsemme vaille armoa, sitä niin kuin anteeksiantoa. Koska sit jos häviää senkin taistelun, että alkaa jotenkin inhoamaan itteensä niin pahasti. Välillä mulle aina sanotaankin, kun mä oon vihane ja mä nostan äläkän, niin mulle sanotaan, että ei kun sä inhoat itseäsi. Ja se on varmasti osa totuutta, että niin mä kyllä olen tullut palavasti vihaamaan itseäni. Mutta on siinä muitakin, että ei me nyt voida vastuuta yksin omille niskoillemme vierittää, kun me kannetaan jo nyt niin paljon. Parempi olisi vaan antaa itselleen anteeksi. Niin kuin tosi paljon. En ole vielä päässyt kertomaan
apu- ja seuralehtien kansiin, kuinka palaanin loppuun palamisen kokemuksestani. Sillä joskus lepo vaatii enemmän voimaa kuin arvaammekaan katkaista se noidankää syöksykierre, miksikä haluammekaan sitä nimittää. Ja eihän se aina ole edes katkaistavissa. Joillakin ihmisillä on läheisiä, lapsia, perhe, niin siihen kun vielä liittää sen, että on vaikea ikään kuin pukea sanoiksi muille ihmisille, miltä juuri sinusta tuntuu, kun se kamppailu käydään niin monella rintamalla, niin sitten on pakko vaan vaieta ja jotenkin hiljaisesti kantaa se taakka ujuinamiin. Ja tämän videon tarkoitus ei ole maalata minua itseäni mitenkään edullisessa valossa. Nalle. Sori, mä mussutan, niin mua vähän naurattaa. Mä olen kulkenut siellä vihan polulla myös. Eli mä tiedän, ja mä oon niinku oikein inhottavasti, tai siis oikein, tiedätkö, sanotaan riemastuttavasti vihannut itseäni, että vitun paska oikeesti, teennäinen paska. Ja sen takia tämä video on, mun toiveeni on, että se olisi vilpitön. Niin monella eri rintamalla, kun sitä taistelua käydäänkin, niin sellaisille ihmisille olisi kiva, jos tämä video tulisi niin kuin ajoissa. Se on monimutkaista. Joskus siihen tarvitaan auttavaa tahoa, jotain neutraalia kuulijaa, joka ei ole sun läheinen, koska meidän läheisillä ja minulla ja heillä, niin meillä on usein se, että jo tietyt äänenpainot, tietyt sanat, olemassa olevat jännitteet, niin se alkaa jo kuplimaan. Ennen kuin se keskustelu on kunnolla alkanutkaan. Sen takia mä ehkä vähän puhun myös ammattiauttajan puolesta jossain määrin, koska jos löytyisi tarpeeksi hyvä, niin se voi auttaa myös löytämään sen, näkemään sen todellisen levon tarpeen. Mutta olemme myös nähnyt tämmöisessä pintapuolisessa ammattiavussa semmoisen turhautumisen tunteen lisääntymisen. Että me puhutaan ja he sanovat, mitä minun pitää kuulla, että olet arvokas ihminen ja näin poispäin. Mutta sitten mä silti kuitenkin paiskaannun takas sinne sairaalan kylmille käytäville ja menen ulos sateeseen ja nostan Film Noir-kaulukseni ja palaan takaisin tänne repivään todellisuuteen, missä me kaikki lopulta olemme aika yksin. Vaikka oltais porukassa oikein, niin saatetaan olla yksin. Esimerkiksi joku illan istujainen, missä istutaan sohvalla ja sitten humallutaan siinä pikkuhiljaa, niin ihmiset rupeaa puhua sulle ja ne kertoo omasta väsymyksestä ja sä kerrot omasta väsymyksestäsi ja parannetaan ikään kuin maailmaa ja ollaan humalassa ja sitten ne päätökset jää kuitenkin sinne pulloon. Ei oikein, vaikka olisi mitä isoimmat ja hienoimmat päätökset, niin se on vaan se humalainen hurrikaani, mikä lopulta. Ja siis mä en puhu tässä nyt viinaa vastaan, että jos on ryypättävä,
niin sitten on ryypättävä. Mä ymmärrän, kun on niin väsynyt muutenkin, niin mitä väliä silloin. Mutta jotenkin tommosissa illanistujaisissa, niin se, en mä jaksa enää edes olla päättäväinen. En kännissä, enkä selvinpäin. Niin tuntuu vähän turhalta. Humalaiset sanat joskus kuulostavat yhtä ontoilta kuin puolipätevän ammattiauttajan sanat. Että tulee semmoinen, että sinä olet arvokas, mutta sä oot. Se tavallaan tulee mun 43 vuoden puljukon elämänkoulun oppimäärällä tulee semmoinen, että sä oot arvokas ihminen. Ja se, kuinka monella rintamalla sä olet joutunut käymään tätä sotaa tässä elämässä, osoittaa sen, että sä olet nyt vasta alkanut niinku... Se on aika jännä se Star Wars, kun siinähän se kääntyy pimeälle puolelle. Tai monikin. Pimeys nielaisee heidät ja mä näen sen nyt tämän videon puitteissa vähän niin kuin vertauskuvana. Että aletaanko me oikeasti vihaamaan itseämme vai voidaanko me jotenkin halata itseämme päästä varpaisiin. Sori, että tää on niin teennäistä. Että voitaisko me antaa armo meidän mielelle, sydämelle, keholle, koska ne on kanniskellut meitä tänne asti. Ja valitettavasti elämä itsessään on niin täydellinen myrsky, että siinä tulee viuhuneeksi muiden ihmisten pihakalusteiden yli. Ja sitten muihin ihmisiin sattuu. Ja sitten joudumme taas sanomaan itsellemme, että onpa mä paskajätkä, kun nyt pahoitin tuon ihmisen mielen. Ja sitten joutuu kovettaa sydämensä ja... Ja sitten se syyllisyys vaan painaa. Ei saisi tuomita itseään, mutta ei saisi vihata itseään. Vähän semmoinen nuoralla tanssi. Että wow, pakko jaksaa, mutta ei saisi myöskään puhua. Tai ei saisi niinku antautua sen vihan valtaan. Sen takia esimerkiksi rankka päivä, mä kuvittelen aina, kun ihminen on silleen ratissa. Ja on kuuma päivä, sääli, että nyt ei ole, mutta on kuuma päivä. Ja hiki valuu, lapset huutaa. Ja... Nämä on semmosia asioita, mistä mä en ehkä tiedä, mutta mä tiedän siitä niinku... paine kattilan tunteesta, sitten kun se tilanne purkautuu mitä epäedullisimmalla tavalla, niin ethän sä siinä hetkessä kykene listaamaan, että mikä kaikki on pielessä ja mikä kaikki on niinku vaikeeta. Mutta voisiko ne jotenkin itse listata? Ja mitä sitten vaikka pystyisikin, mitä se auttaa, kun ne asiat on silti olemassa? Älä kadota itseäsi. Mä en siitä ihmisarvosta tiedä. Tää on pyristelyä, mutta sen kautta ehkä kaiken tämän falskiudenkin läpi. Mä toivoisin, ettei ylikirjoitettaisi itseämme ihan niin kuin näkemään jotenkin niin paskan linssin läpi, että mulla on välillä alkanut tapahtua niin, että joudatkin sinne rämekammarin perukoille jätessäkin koko äijä vittu. Että tätä tunnetta vastaan mä haluaisin, että jos teillä on samankaltaista, niin taistellaan.